Akár bevettem az YouTube videót, mondja, hogy bevettem el egyet a... Nem mondom, hogy a Halo T-Hero. Nem tudom, hogy a Halo T-Hero. Nem mehet be a Snookerja, mert egy játszobakkal. Én azt hindi. Rickmanny pulszta szemos tarulusz. Kohrata. Vuoden. Ez a kamoszulka, mert ez így vihkoltsa. Mert kyllä paikan päällä se asia. Olen ennen suukkaan mestari. Hän on tuttuja, joten on ollut usein pelejä hänen kanssaan. Meidän kanssaan kanssa ei häviä, joten laita katsoa, että tämä käy. Viisutti kuvasta, niin mä unohdin nyt. Silloin mä hänet voitin, että millä ihme säädän kanssa pyydettiin sen tuomari. Katsotaan kasvua uudelleen vaihtuvasti. Mutta pakataan tuo reppu, jos mä lähden. Puhun 30 vai 4 ja povistoi taksi, mitä voi pitää pakkaa, me sitten sanoo mäkkä reppu, ei se tälleen, nyt on me se. En aivan lippiä sitten. Mukaan lähtee totta kai. Tässä on aina kennykkä. Siinä voi ottaa kuvia, jos tarve vaatii. Se videota pitäisi vaikka piuhan kohta, että akku. Ja. Asakakaa se repoi pakastin, te jakaan te näette. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
We'll be right back.
Kun tänään on maanantai, mä oon niitä pein torstaina, nyt viikon puolella ei ole näitä videoita enää. Mä en kautta tein lopetuksen, mutta otin näitä taupuista, mikä ne voitti. Kyllä, voitti, kyllä. Ja semmoista. Ei mukaan pelata, että pitkästä aikaa. Tai vielä musiikki on tuossa apuna, josta äänimästä olettamisen viikin kappaleen, niin on kuitenkin ihan jees, jees, jees. Hommahan toi pyöritys ihan vielä. Ja tänään mä poistan pari videoklippiä. Ja mä saan tämän videon mahtumaan, niin se, hei, pistä se, kun se tykkäs. Kommenta alas, se on hyvä ja ollut, ja tilaa tää kanavaa. Ei mä muuta. Tykkäs mukaista. Niin se kommenttia vaikka, että mitä mä. Mikä on ennen sanotaan tossa. Appiessa keinaa sinun kanssa, mikä se olisi, kertokaa, kertokaa. Koska, no, mä, tuolta käyt videota enemmän kuin teillä on muuta viikko, istun koneen ääressä ja on ne paskaa suoraan. Koska tämä olisi halunnut, että tässä vähän touhuu kentääkin jotain, että niin kuin tämä video tai sitten se keinoin video, se kanssa jees tehdä. Mutta se kanssa on hauska tehdä, joten niin kuin, kyllä. Ja se kommentoi tehdä tykkää, JNE, ei vaan muuta. Että me kiittää, kuittaa, sillä moi moi. Tämä YouTube kanava eli Instagram.